Oh-oh. Mitä kävi? Miksi sen? Miten katsonut se? Täällä on niinku paljon, oho! No, Täällä on ihan pirusti granaattia. joo. Kerää Paniikkia. kumatsi sen. Elä nyt lammas tuu tielle. Ja kautta sinne mentiin. Mä oon sen tappanutkin tuolla. Puraheila. Hei, jee! Siis tossa oli tasan 2 muuta tankkia, mitkä yleensä... Sä olitkin tuolla lopulla taitaa. T3 mun alla vittu. Toi on tappanut nyt sinut 2 kertaa, minut kerran, on sama vaan. T3 Noniin. Siis puhutaan ihan televisiosta. Sekä jos pääsette minusta. Miten sä Se oli niinku vitujutan päivä. No mitä vittua? Miten sä voit spawnata vittu kuolleeseen mieheen? Etkö ollut ollenkaan Itse tää Matti ihan vasen. Mitä vittua koiraa?